hirveästi pienemmällä, kun lähdetään taas. Uusi päälle, vaihde pienellä. Saanko liikkeelle? Hienosti mitenkään paha pätkä, mutta huomasitte ehkä, miten näkösti läskintä veti boostin keskellä. En olisi lähtenyt tuohon, kohti sähkö. Thank you.
tähän kohtaan. Pieni filosofinen ajatus. Okei. Sähköfätti on hirmo hauska vehje. On. Se on tosi kiva tahtaa. Tää 3 tonnia, eiks sillä rahalla me kuntosalillekin aika monta kertaa tai vaan juokse. Mennä lenkkipolulle, semmosella Lidli-lenkkareilla. Muuten vaan. Että mitä ihmeen pointtia tällaisessa sähköfätissä on tässä mielessä? Onko siinä mitään pointtia? No eihän, en minä nyt sano, että siinä on varsinaisesti loputtoman paljon pointteja. Ja siinä on sellainen kiva pointti, että hei, toki äsken sen pätkän vedely. Mulle tämmöisten nopeitten kohtuukuntosten pätkien vetely, se on kivaa. Se on paljon kivempää kuin kuntosalilla oleminen. Se on paljon kivempää kuin tavallisella polkupyörällä vetäminen. Se on kivempää kuin uiminen. Minä tykkään polkupyöräilystä ja minä aina joskus tykkään uimisesta. Kuntosalilla minä käyn kosta. Vain siksi, että me velvollisuuden tunto ja läskimakkarat vaativat huomiotaan. Tämä läskifätti sen sijaan, se on tämmönen vekotin, että minä ainakin näillä ajoilla niin mielelläni lähden pihalle ja mielelläni menen just tämmöisille hankalille pätkille pahtamaan. Ja sekin, että vaikka täällä on nyt näitä ylämäkiä, vaikka vetelen boostilla, niin hei, se on enemmän siitä liikuntaa. Se on enemmän liikuntaa, mitä minä saan vapaaehtoisesti kuitenkin kuin muissa olosuhteissa, ja minä nautin siitä. Minä nautin tästä pomppimisesta ja siitä, että perseeseen sattuu. Ja pienen pienestä adrenaliinihetkistä, kun huomaa, että polun vieressä lähellä on iso kanto, tai tuossa on kuoppa, tai tuossa on vittumainen kivi. Tästä saa kuitenkin irti paljon enemmän jotain hauskuutta, nautintoa, kuin tavallisesta perusliikunnasta. Ja mä sanoisin, että se on aika hyvä myyntivaltti. Se ei ole mulle 3-3,5 tonnin tai 4 tonnin myyntivaltti. Mulle oli ihan tarpeeksi myyntivalttia se, että mulla on se sähköpyörä, jolla minä voin sitten tällaisia sivistyneitä reittejä pitkin herraskaisesti mennä vähän kauemmaksi, vähän useammin, vähän seikkailullisemmin. Tämä pyörä, fätti on sellainen, millä voi lähteä tällaisille haastavammille kuntolenkeille. Ja oikein tunkee nokkasi. Saattaisi olla, että normaali pyörällä en lähtisi tätä mäkeä ylöspäin. Näin. Muuten vaan on, että isompaa vaihdetta silmään ylämäkeä. Sähkön voima. Vihreän ylösä. Thank you.
nähtävyyksiä Tahmelan vanha lähde, nykyään tunnettu likaviemärinä.